Joopa joo. 29. päivä. Heinäkuuta ja maanantakkiin päivä. Pilvisenä jatkuu elo edelleen Pamokissa. Niin kuin täälläkin, mennään Rotsana katua. Elikkä 309 tietä ajuttajasta itäänpäin ja ollaan menossa sinne Tököön korjaamolle viemään Mitsu nokkahihnan taikka jakohihnan vaihto, mistä sitä nimitetäänkään. Saipan timing. Sanoo monet taimaalaiset. Ja Tökölle tosiaan eilen illalla laittelin viestiä ja se kehoi, että kyllä sen kerkiää siinä jossakin välissä vaihtamaan. Niin lähdetään käymään Tökön korjaamolla. Sehän on tuolla tätä tietä kun mennään, niin tullaan Patumthaniin ja se on just ja just Patumthaniin puolella. Ei ihan enää ajuuttajaa, missä se korjaamo on ja missä ne asustaakin. Missä ne asustaakin siellä, niin vie Mitsu sinne hoitoon. Tässä on vaan punaisia valoja aika lahjakkaasti tämän kavun varrella. Onkohan neljännet punaiset valot ihan lyhkäisellä matkalla. Mutta eipähän meillä kiirettä ole mihinkään valamissa maailmassa. Ja kuka ei asiasta tiedä, niin Tököhän on Longin poika. Se on mennyt naimisiin tytön kanssa tuolla Patumthanissa, tai Patumthanista kotosi olevan tytön kanssa, ja se piti ennen autokorjaamoa siinä omassa anoppilassa pihassa. Mutta se oli vähän huonolla hollilla, kun se oli niin syrjässä, niin se ei oikein menestynä siellä, niin se hommas sitten tontin vähän isomman tien varresta ja rakenti siihen korjaamon. Ja samalla niillä on semmoset pienet asuintilat siinä, asuvat siinä pääasiassa siinä korjaamolla. Elikkä on työpaikka ja kotipaikka vähän niinku samassa, mikä on aika yleistä täällä, että on joku liikehuoneisto tai semmonen, minkä yhteydessä on sitten asuintilat kanssa. Minä olen käyttänyt aika paljon Mitsua, mitä ei itse piti ruveta rassomaan, niin Tököllä niin näkyy samalla aina sitäkin hukkua, vaikka lähempänäkin tietenkin korjaamoita olisi. Mutta siinä mennään vähän niin kuin silleen, että kaksi kärpästä yhdellä iskulla tullaa käytyä sielläkin. Ei oo enää pitkä matka. Mitähän sieltä tulisi? Ehkä 50 kilometriä meiltä matkaa. Täällä on joku operationi menossa, kun on poliisista lähtien. Siinä on taina vähän jossakin kolahta. Vai onko ne vaan ohjaamassa liikennettä tuossa, kun on noita tietoja, en osaa sanoa. Musta savu nousoo tuolta, mitähän siellä tapahtuu. Mahoton pössäkkä. Ihan pienestä pisteestä nousuu, polttaako siellä joku jotain auton renkaita vähintään. En tiedä.
Mutta musta on kyllä pössy. Siinä on kyllä joku teollisuuslaitoskin. Tai joku halli näkyy tuolla takana. Mahoto uussakka. Ei, kyllä se tullu ihan tuolta pellon reunalta. Ei se nyt luulisi, että tuota, jos puskat siellä pallaa, niin ei noin musta savua tule. Käydäänpäs tuossa PTT:llä vielä kuitenkin. Mennään olla kuplaotassa. Ajattelin, että menen perille asti, mutta mihinkä se laittais parkkiin? Pas tuohon. Nyt on kyllä vähän erikoiset liikennejärjestelyt täällä. Tiedä mistä edes pääsee. Rakentavat tuohon uutta siltaa ja tehneet betonipolkua. Piti tulla tuosta tuommoisen hiekkakenturan ylite ja pitkin työmaata pujotella. Onko täälläkin, että tästä ei pääse menemään? On siellä noita tuommoisia kartioita. Pääsee tästä menemään. Ihmettelin, että mistä ihmeen kautta tänne oikein pääsee, kun kaikki on muuttunut. Vielä tulloo autoja. Ja tulloo kommoa. Melkein ollaan perillä, että olisi joku kilometrin matka tämän tien varressa on tekeen korjaama. Täällähän se on. Näköjään piha on vähän kurraantunna. On täällä auto ja mitenköhän se kerkiä. Käydäänpäs kaahtomassa. Siitä se lähti Mitsu korjaantumaan. Pienet pojatkin on mukana työssä. Jeleppoomassa. Tasoon asuu täällä nykyään täällä puutarhahoitajana. Tai oikeastaan viljelyksien hoitajana. Siellä on tuolla jossakin kauempana niin siliä ja mitähän siellä on, papaijaa ja muuta kasvamassa. On niin kurainen piha, että ei viti lähteä tuonne kävelemään, se tarttuu kenkään kyllä. Täällä on satana vettä, mutta meillä ei oo. Tämän näköinen korjaamo tököllä on tässä. Paistaapas kuumasti tuo aurinko tuolta. Vaikka paistaa pilven takkaa. Mentävän varjon puolelle. Siitähän se lähti purkaantumaan. Tuo pikkuapulainen on kyllä tuossa ollut hyvin apuna työssä. Se on seuraa kyllä tarkasti, että mitä tapahtuu. Varmaan kulukoo isänsä jalanjälkiä, se on tekön poika. Ja se hakkoo aina avaimia, mitä on hukassa. Ja auko esimerkiksi akun pultit ihan oma-aloitteisesti ja kovasti touhussa mukana. Kyllähän se pientä ukkoa kiinnostaa aina moottorhommat. Siinä on itse tökö, toimitusjohtaja. Siellä on vähän tiukassa tuo kampilakselin päässä oleva hihnapyörä. Hihnapyörä niin joutui sitä vähän takoomaan. Vähän puhistellaan paikkoja.
moottorinpesuaineella putsas tuota seotua ensi. Lähettiin hakemaan Tekön kanssa osia, Mitsuja. Siinä on joku toinenkin auto. Se tuli täältä ensin hakemaan tuota syyläri. Mikä se nyt on? Tuuletinta. Olen ostanut välinkulkuautoksi, varaosien hakuautoksi tämmöisen vanhan taksin. Toyota. 30 000 patia. Ei oo paha hinta. Siinä on rokkikoneauto on tuossa. Täälläkin jonkunnäköinen remonttipaja on siellä ukko rassaa isutsua katolla. Nyt tultiin tänne Mitsun varaosaliikkeeseen. Ei tänne näin. Noita varaosia myö ei tarvita, mutta tänne. Pikkuselta näyttää liike, kun kahtoo tästä, mutta tää on tosi iso liike. Sitten kuitenkin loppujen lopuksi. Löytyy ihan kaikkea. $3,450 oli kaikkinensa päivineen varaosat siihen, uusi kiristin ja vesipumppukin vaihdetaan samalla kun kerran on levällään ja hihnat ja on siinä jotakin muutakin hilipetööriä, muistakaan kaikkea. Pullo, suihkepullon voitelurasvaa tuli kaupan päälle sitten. Siitä kaupasta. Ei tuo paha hintainen ollut. Tää tekkö lie sitten euroissa. Täytyy kirjoittaa se tuohon, kun ei ole nyt laskuria mukaan. Sitten me aletaan olemaan Mitsun kanssa jo kassausvaiheessa. Näköhän se heittää vesisatteella. Täällä oli kuulemma rankat satteet. Ollut viime yönä. Siinä on tekee oma auto. Auto tuossa. Sen näköinen korjaamo on tököllä. Katto pään päällä ja korkea katto ja kunnon poppivehkeet, niin siellä on tasoonihuone tuolla ja tasoonin lautasantenni on tynnyrin päällä siellä. Siellä männöi jo uutta vesipumppua paikalle. Alkas pikkuhiljaa olla valmista Mitsun kanssa välijäähyttäjää ja syyläriä vähän paikalleen vielä ja nesteet syyläriin. Siitähän se alkaa taas tie aukenemma Mitsu Pitsillä. No,
siihen rannoon. No niin, nyt meillä alkaisi olla valmista ja Mitsu toimii taas. Ei ollut mitenkään hyvän näköinen. Entinen tuo jakohihna. Oli ihan vaihtokunnossa olevan näköinen ja se kannattaa kyllä vaihtaa. Se paukasoo koko koneen, jos se katkia tai lähtee hampaat sieltä. Elikkä tuota niin, mitä nyt tuli remontille hintaa, niin se oli se 3450 ja siihen tuli sitten työosuutta 700 päälle ja jäähytysnestettä 300. Oi, jotain täältä vähän syrjäpolokujen kautta. Isommille teille. Elikkä remontille tuli hintaa 4450, sieltähän meinas ukko tulla mopolla alle. Nyt päästään tuohon isommalle tielle tuossa. Alkaa matka joutumaan. Pitää löytää huoltoasema, pitäisi töötätä vähän tuota polttoainetta sisään. Täällä on tietenkin mahdottomat ruuhkat tähän aikaan päivästä. Huoltoasema tuossa jo näkyy. Tulin toisiin ajatuksiin se huoltoasema kanssa, kun se on se sivukaista tuolla niin ruuhkaantunna, niin en viihtinä jäädä siihen käkkimään. Täytyy käydä tuolla lähempänä. Elikkä me mennään nyt niinku ykköstien ja 32-tien kautta kotiin ja ei tultu sitä 309 ollenkaan enää, kun se on tähän aikaan niin ruuhkainen ja siinä on paljon liikennevaloja, niin se olisi ollut tähän aikaan paljon hitaampi reissu tulla sieltä kautta kuin mitä täältä kautta. Nämä isot tiet vettää kuitenkin paremmin nämä valtaväylät, tai kyllähän se tavallaan valtaväylä on 309, mutta se on tuolta väliltä aika tukkonen tälleen iltapäivän aikaa. Kyllä siinä mä 4 tuntia meiltä kaikkinensa tuossa remontissa. Se on vaan aika iso touhu, kun syylärit joutui irrottamaan ja välijäähyttimet ja kaikki jäähyttimen puhaltimet siitä välistä. Nythän tämä lähti sujumaan, tämä reissu.
Se heitti oikein mukavan keliin, ajokeliin meille tähän välille. Vettä tullut kuin Eesterin persiestä. Ja... tullut kyllä niin paljon, että ei mennä nähdä mitään. 60 mennään autojonot täällä moottortiellä. Tuo välillä vettää tuo oikea kaista, mutta sekin jukkii lähes koko ajan. Tästä olisi vielä semmonen reilu 30 kilometriä kotia. Mutta tuolla oikeanpuoleisella Bangkokiin menevällä kaistalla siellä on liikenne pysähtynä kokonaan. En tiedä, onko siellä sitten joku onnettomuus, mutta se on ollut monta kilometriä jo ihan seis tuo liikenne tuolla toisella puolella kaistoo. Mutta onneksi me ollaan täällä puolella. Täällä puolella sentään vielä homma etenee. Siellä mennään kävelyvauhtia, taikka seisoo kokonaan tuolla toisella puolella. Ei pitäis kyllä olla tähän aikaan niin Bangkokiin menijöitä niin paljon, että... ei kun niin, sehän on tänään on tuo... kylläpä vaan, tänään on kansallinen vapaa päivä. Se oli pitkä viikonloppu, niin sen takiahan siellä on ruuhkaa. Niinpähän olikin, kun kuninkaan syntymäpäivä oli sunnuntaina, niin... se oli tänään kansallinen vapaa päivä. Siitä sunnuntaista siirretty maanantaihin. Niinhän se oli, enpä tuota muistanutkaan. Sillä siellä ruuhkaantuu, kun kaikki bangkokilaiset on palaamassa kaupunkiin. Joopa joo. Sitten me ollaan kotosalla erinäisten ketulenkkien jälkeen. Tässä tuli vielä vähän kaiken näköistä puuhaa, mutta kotia selvitti. Tuossa tein vähän nyt ynnäystä niistä Mitsun remontista. Remontista, että mitä se sitten tuli maksamaan noin niin kuin euroloissa, niin 3450 patia plus 1000 patia, mikä oli niin kuin 3450 ne osat ja 300 oli tuo neste jäähyttimeen ja sitten 700 on työosuus. Eli 4450 tuli maksamaan tuo jakohihnan vaihto tai hihnojen, siellä on kaksi hihnaa, semmosia hammashihnoja sillä seuvulla ja se tekee euroissa 112 euroa 72 senttiä, mistä osien osuus oli tuo 87 euroa 39 senttiä ja sitten se neste tuonne syyläriin, yksi pöntöllinen, niin 7 euroa 60 senttiä 4 litroa. Se oli semmoista lantattavata nestettä. Siellä on nyt hyvät nesteet. Minä sanoin tökölle tullessa sieltä varaosaliikkeestä, että nyt me unohdettiin ostaa sitä nestettä sinne. Tai sitä on semmoista jauhoakin, mikä sekoitetaan veteen, minkä voi laittaa, kun täällä ei tarvii sitä niin sanottua pakkasen kestävyyttä siinä olla, vaan se on niinku korrosio ja muiden estoainetta. Ainetta, niin se ei ole varsinaista lykoolia. 112 euroa 72 senttiä yhteensä tuo homma ja se pitää muistaa, että siihen tuli vesipumppu, uusi vesipumppu mukaan, mikä vaihdettiin sitten ihan niin kuin varulta, että ei tarvinnut isoa hommaa ruveta purkamaan, jos sattuu vesipumppu pärähtää. Mulla ei ole yhtään tietoa, että miten kauan se on ollut siellä pyörinyt ja siinä näkyy vesipumpussa, niin sieltä hukkareijasta on pikkusen tullut vettä. Vettä, eli se oli jo vähän väljäksi käynyt, niin ihan hyvä, kun sekin otettiin mukaan. Sen hinta oli 900 patia.
eli 22,80 €, niin se ei ole paha siinä, siinä konkurssissa enää se vesipumpuhinta, kuin että jos olisi laittanut vanhoilla hiluilla sen kasaan ja sitten se olisi jonkun ajan päästä lauennut koko vesipumppu, niin siinä sitten mahdoton talako taas purkaa kaikki mahdolliset pois eestä, kun sitä rupeaa vaihtamaan, ne on hankalassa paikassa. Minä en arvanna, en ole tuommoista hommaa ikänä tehnä enkä tuota niin nähnä, kun tuommoiseen autoon tehdään, niin en arvanna mitenkä tuota, niin se voi olla iso homma. Iso homma, kun siinä on niinku tuota, siellä akselin päässä siinä on tuo tuuletin ja sitten siinä on vielä syyläri niin lähellä ja se syylärin semmoinen ilma, miksi sitä voisi sanoa, ilmaohjauspelti ja sitten siinä on vielä otettava siitä kampiakselin päästä se hihnapyörä pois ja se meinasi olla tiukassa kyllä ja siinäkin meni jo aikaa, että se saatiin irti. Mahdotonta talakoota ja kopistelua ja vääntelyä. Mutta kyllä se sieltä irtosi sitten. Ei sattuna tököllä olemaan siihen paikkaan sopivata ulosvetäjätä. Se on niin ahas paikka. Olisi pitänyt sitten purkaa sitä ilmastointi näitä tuota niin jäähytysvehkeitä, niitä ritilöitä sieltä pois ja muuta, niin sitten sen osaan koko keula auki. Ja niin sitten siinä on vielä ohjaustehostimme öljy, onko se nyt sitten jäähytin vai lauhutin vai mikä se on, niin sekin on vielä siinä samassa kasassa. Siinä on tavallaan niin kuin kolme syyläriä peräkkäin, niin se on vähän hankalampi homma toteuttaa, mutta hyvin ne pojat siellä rasas Mitsun kuntoon ja taas kulukoon. Minulla on vähän pieni epäilys on siitä, että silloin kun ostin tuo auto, että se on se edellinen omistaja sanoi, että se on just vaihtana siihen jakohihnan ja en usko, että se noilla matkoilla vielä olisi mennä tuommoiseen kuntoon. Se on niin huonon näköinen laitos kyllä, kun se saatiin esille sieltä, että se oli ihan pykinytkin se hihna. Että hyvä, kun tuli vaihdettua. Mutta edellisen omistajan neuvomilla kilometreillä sen vaihoin. Vaihoin mokoma. Semmoinen päivä oli tänään. Meni oikeastaan, voi sanoa, että meni koko päivä siellä. Oikeastaan siellä korjaamolla istuessa ja sinne matkustaessa. Matkustaessa tullessa tuli vielä niitä autoruuhkia siellä ykköstiellä ja sitten se vähän ruuhkaantui tuossa 3-2 tielläkin vielä, kun tuli se vesisaje, niin siellä porukka hiasti vauhtia siellä keulilla, niin eihän sitä mihinkään pääse. Tietenkin aina joku yrittää siellä pujotella, mutta minun mielestä on viisaampi sitten vaan pysyä tuommoisessa tilanteessa liikennevirran mukana. Ei se tuommoisella pujottelulla se matka oikeastaan, se ei niin kuin se matka aika lyhenne juuri ollenkaan. Päinvastoin siinä menee vaan sitten hermot, kun yrittää ehtiä sieltä suikkia välilöistä, että mistä sitä pääsee. Mutta semmoinen reissu oli tänään ja tuota huomenna olisi tarkoitus lähteä reissuun taas, mutta nyt tällä kertaa niin työreissuun. Mutta katsotaan vielä sitä, että mihinkä suuntaan se suuntautuu. Ei mitään älyttömän pitkiä reissuja tehdä, mutta jotakin kuitenkin on luvassa ja varmasti otettava tuo sihteeri matkaa. Semmoista asiaa on, että sille on käyttöä. Mutta se nähdään huomenna, mitä huomenna tapahtuu ja tälle päivää meillä tässä on tätä ohjelmaa, vaikka nyt ei älyttömän pitkästi ole, niin ilta on siinä mallissa, että minun on ruvettava editoimaan, 7:30. Vähän ylikin näköjään. Niin me pallaillaan huomenna asiaa ja ihmetellään lisää ja tälle päivää
Se on moro.